Decisión, amigos. Ya. No estoy preocupado. Ya, ya. Thank you.
se viisivyönti ei vaihtaa. Mä otan hetääkö 4 minuuttia. Mä uskon, että nää sika pitkä tei. Otetaan vaan. Voisi ehkä mennä seuraavana muuttua.
samma spår om en stund. Passengers going to Kivenlahti have to change trains. The next train to Kivenlahti will arrive to the same platform in a moment. Ya que nos hemos bajado sin tienda. Kaksi kertaa käydä ylhäällä. Yeah.
Sama-sama.